Moi! Etsitkö uusia tuulia sote-alalta? Meillä on täällä Diakonissalaitoksen Rinnekodilla Espoossa erittäin hyviä paikkoja tarjolla. Täällä tosiaan Espoojärven perässä kaksi yksikköä ihan naapureina, Pellas ja Viljala. Pellaksen asiakasprofiili on aika laaja. Meillä on monenlaista kehitysvammatyötä täällä tarjolla. On hoidollisempaa osastoa ja on autismityötä, on monenlaista. On myös semmoisia hyvin itsenäisiä tässä. Hyvin laajasti koko kattaus. Viljala sen sijaan keskittyy enemmän nuorten aikuisten autismityöhön. 15-paikkainen yksikkö siinä. Tässä työssä merkityksellisyyttä luo sellaiset pienet jutut, välillä isommatkin, mutta sellaiset pienet asiakkaiden onnistumiset ja eteenpäinmenot, ne on niitä työn tähtihetkiä. Uutena työntekijänä saat tulla tänne just sellaisena kuin sä itse oot. Ja täällä sun odottaa vieraanvarainen vastaanotto ja huiput perehdyttäjä. Jos kiinnostuit, niin hae mukaan sote-alan rohkeampaa työpaikkaa.